sanotaan, että jossain Somaliassa ja Etiopiassa on jatkuva nälänhätä, niin pitääkö meidän antaa heidän niin kuin kuolla sinne vai? No kyllä aivan varmasti. Ei se kuulu maapallon toisella puolella asuville ihmisille mitenkään. Yhtä vähän kuin joku suomalainen luonnon katastrofi kuuluu kellekään muulle kuin sille väestölle, joka sillä alueella asuu. Niin, mutta eihän se tavallaan voi olla kuulumatta. He tuovat sen meidän rajoille tänne. Miten me voidaan siitä sulkea silmät, korvat? No, miten voidaan? Että paremmin kysyn mieluummin, että voidaanko sulkea silmät, tai pitääkö sulkea silmät. Suljetaan ne silmät ja korvat. Mutta tavallaan jos me annetaan heidän kuolla, me seurataan televisiosta heidän hidasta ja nopeaa kuolemaansa sinne. Sekin on tarpeeton. Seurata sitä televisiosta. Niin. Vaihdetaan vaan kanavaa ja katsotaan viihdettä. Niin, ja sitä taikka mä ajattelen televisiota tai muitakin aiheita, millä saa nämä lähetystunnit täyteen. Että ei pidä edes katsella sitä, eikä edes olla tietävinään koko asiasta vai? Niin, mihinkä hyvään se nyt johtaa sitten, että semmoisia ikäviä asioita katsella. Niin. Tulee vaan mieleen se, että näytetään. Jos me nyt sitten voidaan paremmin jäädä eloon niin kuin tavallaan antamalla heidän kuolla, niin eikö se kuitenkin tapa meistäkin sen ihmisyyden? Miten me voidaan täällä niin kuin se tietäen jatkaa niin kuin elävinä ajattelevina ihmisinä? Jos me ajattelevina ihmisinä toimisimmekin, niin me taatusti annamme niiden kuolla, jotka ovat luonnonvaransa ehdyttäneet.